Minun nimi on Marja Louni ja kerron nyt Adat Hilénistä ja hänen myöhäiskauden tuotannostaan. Kyllä, tässä käydään kyllä läpi hänen elämänvaiheitaan vähän varhaisemmasta ajasta lähtien ja hänen suhteitaan näihin muihin tämän näyttelyn taiteilijattariin. Adat Hilén syntyi Kuopiossa 1852 ja kuoli Helsingissä 1933. Eli hän oli täältä Kuopiosta kotoisin, mutta oli 6-vuotias, kun perhe sitten muutti Helsinkiin, että kouluvuodet jo vietti siellä Helsingissä. Hänen äitinsä oli kotoisin Sulkavalta ja tällä tavalla, ja isäkin savolaista sukujuurta, niin sillä tavalla hän tänne Kuopioon liittyy. Adat Hilén ei mennyt naimisiin, niin kuin ei kukaan muukaan tämän näyttelyn taiteilijattarista, että hän asui yhdessä Anna ja Hevilla siskojensa kanssa sitten, kun vanhemmista aika jätti. Perheessä oli myös poika, eli Adalla oli veli, mutta veli oli ilmeisesti jollakin tavalla vammainen, että hän ihan pienestä pitäen on sitten asui tuolla Ruotsissa jossakin parantolassa. Ada itse syntyi toinen silmä vioittuneena, hän käytti lasisilmää, mutta se ei haitannut ollenkaan tässä taiteilijaurassa millään lailla. Ja hänen tämä vamma ehkä jollakin tavalla yhdisti ja sitoi hänet sitten Helene Scherfbeckiin, joka oli hänen kohtalotoverinsa, että hänellä oli Scherfbeckillä sitten tämä lonkkavika, niin nämä kaksi tällä tavalla vähän vammaista henkilöä sitten tukivat toisiansa. Ja perhe oli varakas. Ja sillä tavalla Ada eli huoletonta elämää, ei ollut taloudellisia huolia. Sitten kun vanhemmista aika jätti, niin siskokset elivät hyvin säästeliäästi. 16-vuotias sukulaistyttö on kuvannut Hilénin siskoksia omassa päiväkirjassaan näin. Hilénin tädit, nimittäin vanhin Hevilla, Ada ja nuorin ja pienin Anna, he ovat kuin pituusjärjestyksessä syntyneet. Hevillalla on viikset. Ada maalaa ja Anna on virassa leipäkonttorissa. Siksi me kummeksummekin heitä partanaukuiksi, maalarin sälliksi ja herraksi. He ovat niin saitoja, etteivät raatsi syödä, eivätkä ostaa puita, vaikka ovat rikkaita, vaan talvella he näkevät nälkää ja palelevat. He ovat viime kesästä vähän lihoneet, joten alkavat näyttää ihmisiltä. Tällainen rahankäyttäjä Ada oli. Ja hän saattoi sitten matkustella ja opiskella ulkomailla, kun ei ollut rahahuolia. Kesiä vietettiin sitten maaseudulla, muun muassa täällä äidin kotipaikalla tuolla Sulkavan Iitlahden kartanossa, kunnes se sitten myytiin suvun ulkopuolelle. Et se kartano vieläkin on siellä Sulkavalla olemassa, mutta ei enää Hilénin suvulle kuulu. Ja Adat Hilén oli tämän naisnelikon vanhin taiteilija. Hänen ikäeronsa nuorimpaan Helene Scherfbeckiin oli 10 vuotta. Et se ei kyllä tuntunut kuitenkaan haittaava ollenkaan. Et tietysti siinä alkuvaiheessa, kun taiteilijattaret tutustuivat ja olivat nuorempia, niin silloin se ehkä saattoi vähän tuntuakin, että Scherfbeck oli pieni tyttö, niin kuin Adat Hilén oli jo nuori nainen, mutta sitten mitä enemmän ikää sitten tuli, niin eihän sillä 10 vuodella enää mitään merkitystä ollut. Adat Hilén aloitti taideopinnot Hjalmar Munsterjelmin opissa, ja tämän ikäeron vuoksi tämä hänen taiteilijan uransa olikin vähän toisenlainen alku. Eli hän oli yksityisoppilaana, kun muut taiteilijattaret aloittivat Suomen taideyhdistyksen piirustuskoulussa. Ja Munsterjelmin opin jälkeen hän sitten vietti vähän aikaa Ruotsissa, ja nämä varhaisimmat teokset ovatkin tämmöisiä romanttisia maisemamaalauksia, sen tyylisiä, mitä nyt Hjalmar Munsterjelmkin edusti ja oli saanut Munsterjelm saksalaistyylisen Saksassa opetuksen ja sillä lailla tämä romantiikka siirtyi sitten myös Hilénin tuotantoon. Ja näitä varhaisimpia maisemamaalauksia käsiteltiin ensimmäisellä taidevartilla ja niitä teoksia on tässä näyttelyn alkuvaiheessa 3 öljyvärin maalausta. Ja sen jälkeen 1878 hän siirtyi Adolf von Beckerin yksityisakatemiaan. Adolf von Becker oli ensimmäinen suomalainen taiteilija, joka oli saanut opetusta sitten Pariisissa. Ja hän edusti tämmöistä ranskalaista tyyliä ja toi sitä sitten mukanaan tänne Suomeen. Ja varsinkin tämä hänen yksityisakatemia oli tärkeä tämän ranskalaisen tyylin levittäjä täällä Suomen maassa sitten. Ja 1880-luvun tuotantoa hallitsee realismi ja ulkoilmamaalaus, johon Ada tutustui siellä Pariisissa ollessaan. Eli sivelintekniikka alkoi olla vapaampaa ja värit vaaleampia ja
Ja tämmöinen hetken kuvaus oli tärkeämpää kuin tarkkojen yksityiskohtien maalaaminen. Ja 1880-luvulla Pariisin lisäksi Ada matkusti myös Bretagnassa ja Norjassa. Että Norjaan hän teki useitakin matkoja ja tutustui norjalaisiin taiteilijoihin. Ja Suomessa ollessaan hän jakoi ateljeen ensin Helena Westermarkin kanssa ja sitten Ada Tilenin kanssa, Maria Viikin kanssa. Ja Maria Viikin kanssa hänellä oli yhteistä tämä teosten pieni koko ja kiintymys lapsimallien maalaamiseen. 1890-luku oli sitten muutosten aikaa Aadan elämässä ja muutenkin Suomen taiteessa alkoi tulla tutuksi symbolismi. Realistisesta kuvauksesta alettiin siitä siirtyä muuhun ja se alkoi väistyä. Ja symbolismi, joka pureutui taiteilijan sisäisiin tuntemuksiin, niin se alkoi viehättää myös Aadaa. Hän vietti melkein koko 1890-luvun täällä Suomessa, teki yhden ulkomaanmatkan Italiaan siinä puolessa välissä. Italia oli taiteilijoille uusi mielenkiintoinen kohde. Nämä varhaisrenessanssin teokset kiinnostivat taiteilijoita. Ja kaikki tämänkin näyttelyn taiteilijattarit siellä vierailivat. Helena Westermark ja Helen Scherbeck ensimmäisenä ja sitten Ada Tilén ja Maria Viik sitten jälkikäteen. Ja ilmeisesti Helena Scherbeck ja Ada Tilén olivat jonkun aikaa, tai tiedetään, että he olivat samaan aikaan siellä Italiassa, mutta eivät sillä tavalla tiiviisti koko ajan, mutta luultavimmin jonkun verran tapasivat sitten siellä Firenzessä kyllä. Ja Ada teki useita maisemaluonnoksia siellä ja kopioi Firenzessä sijaitsevan luostarin freskoja siellä. Ja tuossa näyttelyn tämän seinän toisella puolella on sitten siellä Italiassa maalattu maisemamaalaus Adalta ja sitten Maria Viikin kopio tästä freskosta, jonka tyylisiä myös Ada Tilénkin siellä maalasi. Ja 1890-luku oli tosiaan se hänen maalaustyylinsä yksinkertaistuu, väripinnat alkavat olla semmoisia litteitä ja värit hillitympiä ja yleistunnelma semmoista haaveilevaa ja melankolista. Ja se on semmoista niin kuin symbolismille tyypillistä. Ja tuossa on kaksi tuommoista maisemassa, tuolla metsikössä sijaitsevaa, tai siinä oikealla on tuommoinen mustapukuinen nainen, tyttö, siellä lukee kirjaa ja tuossa toisessa on sitten pieni lapsi ja vähän vanhempi tyttö siellä maisemassa, niin nämä on niitä 1890-luvun teoksia. Niissä nyt näkyy selvästi tämä symbolismin piirteet ja tämmöiset yksinäiset naishenkilöt oli mielenkiintoisia aiheita ja tämmöisiä, mitä Ada Tilén ja Maria Viik silloin kuvasivat. Ja Italiasta paluun jälkeen Ada suuntasi matkansa Evoon Lammille Helena Westermarkin kanssa. Helena Westermarkin eno toimi siellä Metsäinstituutin johtajana. Helena Westermark oli jo siinä vaiheessa jättänyt taiteilijan uran ja siirtynyt sitten kirjoittajaksi, mutta harjoitti maalaamista ja piirtämistä sillä tavalla omaksi ilokseen ja teki vähän pienimuotoisempia teoksia sitten tässä vaiheessa kuin aikaisemmin. Mutta kesä oli vähän semmoinen sateinen ja ulkoilmamaalaus ei oikein onnistunut. Ja vuosisadan lopulla Ada sitten vietti kesiään Tammisaaressa, jossa tuo Lukeva tyttö maisemassa on sen nimi tuon teoksen tuossa, jossa on tuo mustapukunen nainen siellä metsän keskellä. Ja silloin seurana oli Westermark ja seuraavina kesinä sitten Maria Viik oli hänen seuralaisensa. Tämä Helena Westermark sairastui keuhkotautiin. Ja sitten se Helena Scherbeck sitten puolestaan hänen yleiskuntonsa oli aika heikko ja hän muutti sitten Hyvinkäälle, niin tämän vuoksi sitten Maria Viikistä tuli tämä Ada Tilénin tärkein seuralainen. Tämän taiteilijan nelikon keskinäiset suhteet kyllä pysyivät hyvin tiiviinä, vaikka alkoi olla jo vaivasta porukkaa eikä sillä tavalla pystyneet enää matkailemaan keskenään, mutta kirjeenvaihto kyllä kulki ja sitten Helena Scherbeck vetäytyi tosiaan sinne Hyvinkäälle, niin siellä nämä taiteilijattaret sitten kyllä kävivät vierailuilla. Ja 1900-luvun alkupuoli oli sellaista aikaa, että Ada ryhtyi käyttämään kirkkaita ja puhtaita värejä
ja keskittyi erityisesti maisemamaalaukseen. Että tämä maisemamaalaus oli Aadan elämässä ihan alusta loppuun asti se tärkein aihe. Että hän oli taitava ihmiskuvaaja kyllä ja teki paljon muotokuvia ja osasi, oli siinä lahjakas, mutta kyllä se maisemamaalaus oli ehkä hänelle kaikista läheisin. Teki tällaisia tässä näin olevia 1910 ja 1914 ja tämmöisiä ajoituksia tässä näin, tämän seinämän teoksille on annettu ja näissä on tämmöisiä puutarha- ja puistomaisemia. Yksityiskohtien kuvaaminen on aika vähäistä ja on enemmän keskitytty siihen semmoisen yleistunnelman välittämiseen. Sireenipensaita, kukkivia omenapuita ja tämmöistä pihamaisemia. Hän maalasi ahkerasti ja osallistui ahkerasti myös näyttelyihin. Talvet Helsingissä ja kesät maalausmatkoilla kotimaissa, Ahvenanmaalla 1901 muun muassa Maria Viikin kanssa, mutta teki myös paljon ulkomaanmatkoja. 1881 Pariisiin, 1903 Visby, 1905 Ruotsi ja Norja, 1909 Italia. Eli hän oli kovin ahkera matkailija ja Scherfbeck ajatteli Aadan elämän olevan ihanteellista. Hänellä ei ollut rahahuolia ja hän saattoi matkustella, mistä Scherfbeck itse sitten kovasti toivoi, että hän olisi vielä päässyt esimerkiksi sinne Pariisiin, että hänen ulkomaanmatkansa sitten jäivät aika vähin sitten loppuelämän puolella. Toisaalta sitten se ei oikeasti ollut varmaan ihan todellista, se ihanteellinen elämä, se on helppo sitten kuvitella, että toisen elämä varmaan on helppoa ja ihanaa, kun pääsee ulkomaille, mutta Aada sitten kirjeissään kyllä kovasti marmattaa kaikenlaisista pikkuasioista. Että hän, ja taiteilijat keskenään, kun kirjoittelivat, niin he saattoivat mainita aina, että tänään Aada oli tyytyväinen. Eli se oli kertoi siitä, että välillä hän sitten ei ilmeisesti ollut tyytyväinen. Ja Agda Lindqvist, eräs taiteilija, ystävätär, on kirjassa kertonut, että hänen Isaac vauvansa marisee pahemmin kuin Tileen. Eli semmoinen ilmeisesti sitten oli vähän taipumusta tämmöiseen voivotteluun. Ja Aada Tillén oli tämmöinen yhteiskunnallisesti valveutunut taiteilijatar, samoin kuin Westermark. Westermark on tästä porukasta ihan ehdottomasti se radikaalein. Hän oli poliittisesti aktiivinen ja naisasioita pyrki paljon edistämään, mutta myös Aada Tillén ja Maria Viik jakoivat tämän kiinnostuksen näihin yhteiskunnallisiin asioihin. Että Helen Scherfbeck varmasti omassa mielessään saattoi ajatella naisasioiden puolesta ja näin, mutta ei sillä tavalla halunnut tehdä siitä sillä tavalla numeroa ja eikä tuntunut tarpeelliseksi sitten osallistua tähän poliittiseen keskusteluun. Että he olivat, Aada Tillén oli mukana järjestämässä ensimmäistä naistaiteilijoiden näyttelyä 1905 ja se vei paljon aikaa, se järjestely toimiminen järjestelyissä ja sen vuoksi tämä maalaaminen jäi vähäksi aikaa sitten syrjempään ja Scherfbeck oli myös mukana tuossa tässä ensimmäisessä naistaiteilijoiden näyttelyssä, mutta jättäytyi sitten pois myöhemmistä, jossa Aada oli kaikissa mukana, eli niitä oli sitten se 1905, 1908, 1911 ja 1913. Ja Scherfbeck oli sitä mieltä, että se naiseus ei ole mikään syy järjestää näyttelyä, että taiteilijat kaikki samalle riville mieluummin, mutta nämä muut taiteilijattaret sitten ajattelivat vähän toisin. Sitten 1910 ja 20-lukujen ajan Aada vietti kesät maalaten eri puolilla Suomea. Välillä seurana oli Maria Viik ja välillä sitten omat sisaret. Ja 1910 hän oli Nauvossa yhdessä Amalie Lundahlin kanssa. Ja tässäkin seinällä nyt on Nauvon kirkkoa tuossa esimerkiksi ja tuollakin on petäjikkö Nauvon kirkon kylästä, eli siellä on, ja tämäkin sireeniteos on Nauvosta 1914, eli se oli sitten semmoinen tärkeä maalauspaikka. Yhteydenpito taiteilijoihin, taiteilijatoverien kanssa oli sitten tiivistä, vaikka työtahti Aadalla ja kaikilla muillekin vähän hidastui tietystikin, kun ikää tuli. Ja sisartensa kuoltua Aada asui viimeiset elinvuotensa 1930-luvun alussa Helsingin diakonissa laitoksella ja kuoli
1933-81-vuotiaana. Ja hän osallistui näyttelyihin aktiivisesti ihan siitä 1870-luvun lopulta 1920-luvulle saakka. Hänen teoksistaan ei kuitenkaan järjestetty yhtään yksityisnäyttelyä, eikä ole tähänkään päivään mennessä järjestetty. Aktiivisuudesta huolimatta häntä ei mainita juuri näyttelyarvioinnissa. Se nyt oli naistaiteilijoita, ei juurikaan niin suuresti niissä mainittu, mutta Ada erityisen vähän. Hänen suurin näyttelynsä oli 1920 Salon Strindbergissä järjestetty näyttely yhdessä Anna von Bornsdorfin ja Hanna Rönnbergin kanssa. Siellä oli esillä 33 teosta ja se oli ikään kuin semmoinen retrospektiivinen näyttely ja se sai hyvät arvioinnit kyllä. Ja Helena Westermark totesi tästä näyttelystä, että Adan teoksia leimaa viaton yksinkertaisuus ja tunteen aitous, joka ei voi olla kiehtomatta katsojaa. Mutta myös sekä piirustuksessa että värien käytössä on täydellinen materiaalin hallinta. Ja Adalla tosiaan, kun ei niitä taloudellisia huolia juuri ollut, niin hän ei kauhean paljon myynyt teoksia, vaan antoi niitä sukulaisille. Ja tämän vuoksi niitä teoksia ei paljon julkisiin kokoelmiin kuulu. Ja tämä oli yksi syy sitten, minkä takia taiteilijasta ei paljon tiedetä mitään. Hän on ihan tämän näyttelyn taiteilijat tällaista vähiten tunnettu ja täälläkin on esillä muutamia teoksia julkisista kokoelmista, museoista, mutta suurin osa on yksityisomistuksessa taiteilijan jälkeläisillä. Hän oli ennen kaikkea maisema- ja henkilömaalari, ja tämä maisemamaalaus on nyt se tärkein. Hän pysyi koko pitkän uransa ajan uskollisena todellisuuden kuvaamisella, vaikka pyrkikin selvästi kehittämään ilmaisuaan ajan tyylivirtausten mukaisesti. Ja onnistuneimmat henkilö- ja maisemakuvat sekä 1900-luvun alun koloristiset puutarhamaisemat kertovat taiteilijan suuresta ammattitaidosta ja muuntautumiskyvystä. Ja vaikka hän tässä näin, kun on kertonut tästä, luonnehtunut hänen luonnettaan ja piirteitään, että oli saita ja vähän marvattelevainen, mutta kyllä hän oli kuitenkin läheinen ja tärkeä ystävä tämän näyttelyn taiteilijattarille ja tärkeä tukihenkilö. Ja vaikka tässäkin näyttelyssä niin kun hän selvästi niin kun, ja muutenkin niin kun elämässä on jäänyt sillä tavalla tuntemattomaksi ja näin, niin jos ajattelee tätä neljän ryhmää, niin missään nimessä hän ei tässä ystävyysporukassa mitenkään niin kun vähäpätöisin ollut, vaan erittäin tärkeä lenkki Maria Viikin ja Helene Sjörsbäckin ja Helena Westermarkin elämässä. Ja onneksi meillä on nyt sitten näitä Tilenin teoksia saatu tänne esille, että en usko, että vähän aikaan hänen teoksia näin laajasti saadaan missään näyttelyssä nähdä, että kun nämä on suurin osa tosiaan siellä yksityisissä omistuksissa on nämä teokset.